Morjesta. Meikäläisellä on nyt vuorovaihtojen päivä. 24 tuntia oli vapaata tässä päivävuoro ja yövuoron välillä. On niin nätti keli, ettei ollut malttanut. Ei malttanut olla lähtemättä ajelemaan vähän Vespalla. Mä ajattelin, että mihin mä oikein lähtisin. Ja mulla tuli mieleen tuo Harjavallan Huovin tie, joka menee Harjavallasta Kokemäelle. Se on osa vanhaa iänikuista tielinjausta jo Ulvila kirkolta Kokemäen kirkolle. Yhtä vanha kuin Hämeen härkätietäkin varmasti. Niin siellä Huovin rinteellä, siellä museovirasto oli kaivomassa sitten kivikautista asuinpaikkaa. Mua kovasti on aina kiinnostanut ne jutut ja mä ajattelin, että mahtaisinkohan mä löytää sen paikan, missä ne kaivu nyt tänä kesänä. Lähdetään kattoon. Nyt ollaan sujuvasti vespautettu sitten sieltä Harjavalla padolta tänne Huovintien alkupäähän. Tuossa taustalla näkyy V2-tanssilava ja tässä sitten Huovirinteen liikuntapaikkoja, kuntosalisysteemit ja tuossa menee yksi hiihtoura. Mutta tuo varsinainen Huovintie, se on tuossa. Tuota lähdetään suhuttelemaan Vespaa pikkuhiljaa, mutta sitä ennen mä katson vielä kartasta, että löydänkö mä se museoviraston sivuilta sen kaivuupaikan, että mä osaan sitten suunnistaa oikealle paikalle. Eli nyt tällä Huovirinteellä alueella kun ollaan, niin se on varmasti sinne karttoihin merkitty, että se on sitten muinaismuistolain suojaama paikka. Tästä kun aukaisee kännykän Googlen ja kirjoittaa hakukenttää muinaismuistot, niin aukeaa sitten muinaismuistot.info-sivusto. Sieltä aukeaa loistava tämmöinen hyvä kartta. Heti nähdään, että missä me oikein ollaan. Ja sitten punaisena linjauksena näkyy kartalla Huovintie, joka jatkuu Kokemäelle Kumoon. Ja punaisilla pisteillä on sitten merkitty kaivuusalueet ja muinaismuistoalueet. Ja nyt jos nähdään, mä olen tuolla sinisellä pisteellä. Niin tässä on tämmöisiä alueita heti merkitty punaisella. Ja tosta kun klikkaa, niin se vähän aikaa pyöräyttää. Ja mennään sitten semmoiselle sivustolle, mikä näyttää, että mitä siinä on. Hiittenharju, Huovintie, kiinteä muinaisjäännösalue. Ja tuolta päästään muinaisjäännösrekisteriin sitten, joka aukaisee tommosen sivu. Mennään kyppi.fi-sivustolle, joka kertoo sitten paikasta enemmän. Se kertoo koordinaatit, se kertoo kuvaukset, se kertoo tutkimukset, mitä alueella on tehty, sekä linkit museoviraston muihin aineistoihin. Kyllä, eli Huovintie on muinainen kulkuväylä, tien pohjat. Eli kartta kertoo mulle sen verran, että mä hurautan Vespalla tästä nyt se 300 metriä ehkä tonne Huovintietä. Jätä Vespa siihen parkkiin ja maastoudun Huovirinteen upeisiin mäntymaisemiin ja käyn katsomassa, löydänkö minä sinne alueen siitä, mikä on nyt tässä tällä hetkellä lähimpänä.
Jätetään Vespa tähän lähimmälle hiekanottoalueen reunalle. Ja kuten sieltä museoviraston sivuilta näkyi ja mainittiin, niin yksi asuinalue, kivikautinen asuinalue, on sijainnut tällä paikalla ja osin hiekanoton johdosta myöskin sortunut sitten näkymättömiin, mutta koska alue on ollut iso, on sitä asuinpaikannettakin myös säilynyt täällä. Eli täällä on raakasti otettu aikanaan hiekkaa rakentamiseen ja ollaan jätetty tämmöiset komiat montut tänne sitten. Näkee, että sitä on paksulta alueelta täällä tätä hiekkaa, että sen takia sitä on varmasti täältä sitten otettu, koska sitä on ollut helposti saatavilla. Kyllä, äkkiseltään. Tässä ei tietystikään mitään näy. Mennään tuohon. Siellä se Vespa hiekkamontussa. Hiekkamontun reunalla varjossa möllöttelee. Eli täällä on nykypäivän ihmisetkin tehnyt vähän pikkupojat varmasti majaa. Mutta täällä, tässä maastossa, täällä on kivikautista asutusta ollut vaikka ja kuinka. On tänne varmaan ollut helppo aikanaan sitten se oma pesänsäkin tehdä tänne hiekkaiseen pehmeään maastoon. Täällä Huovirinteellä sijaitsee näitä asuinpaikkoja, asuinpaikkapainanteita, eli ne on osin maahan kaivettuja asumuksia olleet sitten, mitä täällä on ollut, mutta täällä on tämmöinen isompi kiviesiintymä esimerkiksi tässä. En tiedä, onko tämä sitten nykypäivä ihmisen aikaa saannoksia vai aikanaan kivikautisen asumuksen jäänteitä tai hautapaikkoja. Valtavia lohkareita siinä ainakin on, että niitä ei yksi mies sylissä ja kantele. Itse asiassa tämä Huovirinteen maasto on muutenkin tämmöinen rauhasyyssija, että tämä on varmasti ollut aika kiva paikka. Tuommoisella pikaisella katselmuksella ei löytynyt minkään aikoista merkintää muinaismuistolain suojaama alue, jota olisi voinut sitten käyttää hyväkseen tässä opastuksessa, että tässä on nyt semmoinen yksi alue. Mutta ei mitään, mennään takaisin Vespalle ja jatketaan matkaa. Siinähän tuli tikka kopsuttelemaan kivasti äsken tuohon puurynkoon. Katsotaan, saadaanko se vielä kuvi. Siinähän on. Näytä meille temppusi. Jaha, häipy. Sinne meni oksalle istumaan. Nyt mä olen täällä Harjavan Hiitteharju Laurilan hiekkakuopalla, joka on myöskin tänne muinaismuiston rekisteriin merkitty. Tää on aika laaja kikkari ja melko syvä. Kato taas, mitä kuvauksessa kerrotaan täällä muinaismuistorekisterissä. Kohteeseen kuuluu asuinpaikka, punamultahauta sekä useita asumuspainanteita. Alue sijaitsee Hiittenharjun länsirinteessä. Kohde on sodan ajon pahasti tuhoama, mutta koska asuinpaikka on noin kilometrin pituinen, on sitä vielä paikoin jäljelläkin. Pitkä litania, mutta kuitenkin vuonna 2022 tehtyjen tutkimusten yhteydessä kaivausalueella löydetystä pähkinänkuoresta on tehty radiohiiliajoitus, joka ajoittuu noin 2800 vuotta ennen ajanlaskua.
Siinäpä se onkin mielenkiintoinen näköinen. Kaksi kiveä vähän niin kuin ostettu pystyyn merkiksi jostakin. En tiedä mistä. Tietysti se, että aikana on sitä soranajoa harjoitettu ja kaivettu ja sitä mukaan ukot on huomannut, että hei, mikäs täällä on jotakin ihme punaisia läntejä täällä maassa, mikä kertoo punamulta hautauksesta, niin kuinkahan paljon sitä mahtaa ollakaan täällä ympäristössä sitten, missä ei ole kaivettu eikä myllätty. Mutta kuitenkin tätä historiallista huovintietä, kun tässä ajellaan, välillä on vähän pehmeämpääkin maastoa, että joutuu oikein niin keskittymään tähän touhuun. Niin. Tämähän on ihan hieno. Onhan tää hieno. Tuolta mä tuli. Tähän mä pysähdyin. Niin kuin näette, Vespoa siinä parkissa. Ja ton mä menen. Mut koska Harjavalla kaupunki on pystyttänyt tohon tommonen kyltti, niin luetaan vähän, mitä siinä kerrotaan Harjavallan Huovintiestä. Harjavallan kaupunki. Huovintie. Huovintien taustalla on myöhäiskeskiaikainen hallinnollinen tie. Osa siitä kuuluu vanhaan rautakautiseen asutuskeskuksia yhdistäneeseen muinaistiehen. Osa on vasta keskiajan kuluessa käyttöön otettu talonpoikien yhteisesti ylläpitämä tie. Kokemäenjoelta alkanut Huovintie suuntautui Harjavallan Torttilasta Köyliönjärven itäpuolitse Oripäähän ja edelleen Koskelle. Keskiajalta lähtien tie oli osa Turun ja Kokemäenjoen suun välistä kaukoliikennettä. Huovintie oli vanha harjun suuntaisesti Kaakosta Kokemäenjoelle tullut reitti, joka 1800-luvun lopulta alkaen yhdisti lammaisten kala-apajat piispan omistuksiin Köyliössä. Tieltä ja piispan omistuksien sijoittumisella on selviä yhteyksiä alueen rautakautiseen keskusten väliseen vanhempaan tieverkkoon. Viimeistään 1340-luvulta lähtien tien hallinnollisena päätepisteenä oli Ulvilan kaupunki, ja vuodesta 1558 Pori. Huovintien historiallisen linjauksen pituus on nykyisin 180 kilometriä. Yleisenä tienä säilyneen Huovintien osuudet ovat pääasiassa valtion ja kuntien ylläpitämiä. Osa historiallisesta linjauksesta on kokonaan tuhoutunut. Ulvilan, Haistilan ja Harjavallan Torttilan sekä Köyliön Järvenpään ja Kankaapan välillä linjaus on taajamien aiheuttamia muutoksia lukuun ottamatta säilynyt verrattain yhtenäisenä ja historisella paikallaan. Nämä osuudet ovat myös kulttuuri- ja liikennehistoriallisesti tien molemminpuolisia osuuksia. Koitin kovasti kuikulla tänne metsäsiimekseen ja katsellaan, että missähän olisi aikana voinut ne Huovintien matkalaiset vaikka piipahtaa pienelle evästauvolle matkantekoon yhteydessä joku kivi tai muu vastaava luonnossa poikkeava kohta, niin täällähän ne varmastikin on sohvalla istua röhnötelleet ja katselleet, kun hevoset rouskuttelee vähän kauraa siinä ja pitää hiukan huilitaukoa ja samalla ottaneet ohrasimaa itsekin. Onhan täällä Huovintien varrella myöskin nykypäivän
hiekan ja soranottoaluetta. Käydään vähän montureunaa katsomaan, miltä näyttää nykypäivä monttu. Tämmönen. Jaha, siellä on soran, sepelin ja muun erottelu. Siellä on hiekan murskain, kiven murskain siellä. Ja siinä on pari kauhakuormaa ja kaivuri. Joo, no tätä monttua on kyllä osin myöskin metsitetty. Elikkä istutettu puuta selkeästi. Ja tämä osa on vielä täällä käytössä. Sekä tuolla perällä kauempana näkyy, taitaapa näkyy sitten myöskin yksi osa hiekkamontusta. Mutta näin tämä maisemoidaan sitten tämä hiekkamonttu tänne näin. Ja jossakus tulevaisuudessa täällä joutumies seikkailee komias metsikös ja ihmettelee, kuin täällä on tämmöistä. Täältähän se löytyy myöskin tämä paikallisten harrastajien motocross-rata. Näitä nauhalla merkittyjä alueita tässä oli vähän useammallakin paikalla ja tää on aika laaja. Täyskö lähtee Vespal vetämään kierros? Kuinkahan sujus? Pistetäänkö kierrosennätykset uusiksi? Niinhän siinä varmaan muuten sitten kävi, että mä äsken tuolla yhdessä kohtaa niin harhauduin vähän huovitiestä ja mä olen tämä hiekkamontu väärällä puolella. Varsinainen huovintien linjaus menee tuolla takana. Joo, mä olen kattellut huovitieltä aikaisemmin tuolta reunalta tänne päin. Mutta tulipahan tääkin nyt sit katsottua. Mä käyn nyt takaisin ja menen palaa tuohon alkuperäisen huovitielle. Huovintien alkuperäisellä linjauksella ollaan nyt lähestymässä Piikajärven lentokenttää. Maasto, tää tie on yhtä moukkunen kuin ennenkin. Hiekkasoratie, mutta mettä on juuri kaadettu 10-15 vuotta sitten. On tuossa vähän vanhempaakin männikköä kyllä vieressä. Joo. Mut lähestymme Viikajärveä sekä Palojärveä. Tässä kohtaa tietysti mä voin paljastaa, että mehän olemme tuossa Palojärveen uimaa samaa reissua kuin kerran. Näin nätti päivä on. Täällä ollaan Palojärven rannalla. Tää on tämmönen hieno uimapaikka täällä Huovintien varrella. Ei muuta kuin lyödään tsimmarit jalkaa ja käydään vähän kroolailemassa.
Tämmöinen hieno uimapaikka löytyy täältä Huovintien varrelta. Palojärvi. Käykää joskus hei Palojärves uimassa. Ajakaa vaikka polkupyörällä. Tää on hieno reitti metsän siimeksessä täällä. Tätä Huovintietä ja tullaan Palojärvelle. Täällä voi syödä kivasti vaikka eväät tai juoda oluen. Käydä uimassa. Sitten lähtee takaisin. Käykää hei Huovintiellä. Käykää Palojärvellä. Se on moro!